Vaikka rukoiltiin jo, oho, laitaas mikki päälle. Vaikka rukoiltiin jo, niin rukoillaan vielä vähän lisää. Mä pyydän kaikkia nousemaan vielä ylös. Ja, jotta jälleen kerran tämä sanoma saisi koskettaa ja muuttaa meitä kaikkia, niin että tämä ei ole vain joku luento, vaan Jumalan hengen ohjaama opetus, joka vaikuttaa suoraan sun sydämeen. Herra, kiitos siitä, että sä olet todella suuri Jumala, joka haluat muuttaa kanssa. Sä haluat, että me kuljemme eteenpäin tällä elämän tiellä. Sinä haluat, että me kasvamme tällä elämän tiellä. Sä haluat, että me pääsemme eteenpäin tällä elämän tiellä. Ja auta, Herra, meitä myös näkemään, mikä hetki yöstä on. Auta meitä näkemään se, että tämä aika on niin kuin Jorma toi jo esiin, sodankäynnin aikaa. Ja niin kuin Job sanoi aikoinaan, eikö ihmisen elämä ole sotapalvelussa. Me olemme keskellä sotaa. Ja meillä on voimakas vihollinen, sielun vihollinen, joka pyrkii koko ajan lannistamaan ja tuhoamaan meidät. Mutta kiitos Jeesus siitä, että me olemme voittajan puolella. Me olemme voittajan puolella ja me saamme tänä päivänä myöskin olla pukeutuna Jumalan koko sota-asuun. Ja isä, pyydän Jeesuksen nimessä todella, että kosketa tänä iltana, aukaise tänä iltana taivaat meidän yllämme. Ihan erityisellä tavalla, niin että jokainen voi kokea, että nyt minä olen Jumalan sateiden alla. Nyt minä olen päässyt siihen, niin kuin Jaakob Peettelissä, että taivaat avautui ja siellä oli portaat. Ja Jaakob näki enkeleiden nousevan ylös ja laskeutuvan alas. Ja Herra, kiitos siitä, että sä voit tänä iltana tehdä tästä ilmestysmajan. Tee tästä ilmestysmaja, paikka, jossa me saamme nähdä hengen maailmaan. Jeesus, sinä jo aikoinaan sanoit Laodikean seurakunnalle, että teidän tulee ostaa silmävoidetta, jotta voisitte nähdä. Herra, me haluamme silmävoidetta, pyhä hengen voiteluöljyä, niin että me saamme nähdä hengen maailmaan. Auta meitä näkemään, auta meitä olemaan avoimen taivaan alla. Auta meitä, Herra, enää iloitsemaan siitä pelastuksesta, joka sinä olet antanut meille. Kiitos Jeesus siitä, että olet meidän kanssamme tänään Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Tuossa on, joo, on. Me ollaan menossa tämän viikonloppuna myös Viroon ja olen 6 saarnaa nyt vähän kattellut ja se on aina mielenkiintoista nähdä, että minkälainen saarna tulee kutakin tilaisuutta varten. Koska mä odotan aina Herralta ja mä saan ne ideat häneltä ja sitten mä kirjoitan muistiin niitä ideoita, mitä hän antaa. Mutta tätä kokousta varten tuli juuri tämä sodankäynnin aihe ja tämä on todella tärkeä meille tänä aikana, koska me olemme keskellä tämmöistä hengellistä sodankäyntiä ja niin kuin varmaan monet teistä on nähnyt, monet uskovat on tänä päivänä paljon suurissa vaikeuksissa, on monenlaista ongelmaa ja vaikeutta juuri sen tähden, että vihollinen käy lujaa kiinni. Ja sen tähden on tärkeää vähän ymmärtää joitakin sodankäynnin periaatteita. Mä tuon joitakin sodankäynnin periaatteita tänä iltana tässä. Ja toivottavasti se synnyttää teissä lisää ajatuksia vielä sitten, jotta voitte pohtia sitä eteenpäin. Ei se siihen vaikuta, mutta voin mä sinun mieleksesi rakkaani tehdä näinkin. Okei, mikä on sodassa menestymisen salaisuus? Sananlaskujen kirjat 20.18 sanoo näin, neuvotellen suunnitelmat vahvistuvat ja sotaa on sinun käytävä neuvokkuudella. Myöskin 24.6 sanoo näin, vähän samankaltaisen ajatuksen, neuvokkuudella näet on sinun käyttävä sotaa ja neuvonantajien runsaus tuo menestyksen. Eli tässä on myöskin se, että meidän ei tarvitse aina pärjätä yksin joka asiassa ja etenkin kun on kysymys hengellisestä sodankäynnistä, niin tarvitaan Jumalan antamia neuvoja ja tarvitaan myöskin usein kypsien uskovien antavia neuvoja, koska monet tänä aikana on jättäytynyt ulos seurakuntayhteydestä ja tämä on nimenomaan sellainen, kun eristäytyy uskovista ja pyhien joukosta, niin käy helposti niin, että sudet käy kimppuun. Ja uskovien yhteydessä on turva
ja sen takia on äärettömän tärkeää myöskin ottaa tämä asia huomioon. Jumala sanoi aikoinaan Jesajalle näin, voi niitä, jotka menevät alas Egyptiin apua etsimään ja turvautuvat hevosiin, luottavat sotavaunuihin, koska niitä on paljon, ja ratsumiehiin, koska niiden luku on ylen suuri, mutta eivät katso Israelin pyhään, eivät kysy neuvoa Herralta. Oletko sinä oppinut kysymään neuvoa Herralta, kuuntelemaan, pysähtymään ja kuulemaan, mitä Jumalalla on sanottavaa eri tilanteissa? Etenkin sellaisessa tilanteessa, kun sä tiedät olevasi tien risteyksessä. Tiedät, että sä oot nyt semmoisessa tilanteessa, että sun täytyy tehdä isoja valintoja elämässäsi, niin ne on yleensä semmoisia kriisivaiheita, ne on yleensä semmoisia vaiheita, missä vihollinen käy lujaa kimppuun ja hämmentää uskovan mieltä. Ja siihen tarvitaan viisaisiin ratkaisuihin sitä lepoa ja rauhaa ja tasapainoa. Ja Jumala haluaa mielellään antaa neuvoja, mutta monta kertaa, kun jos uskovakin voi olla omavoimainen. Oletko huomannut, että olet joskus ollut elämässäsi omavoimainen? Silloin me emme tarvii Jumalan neuvoja. Meillä on kiire, me tiedetään itse jo paremmin, mitä me tehdään. Ja monta kertaa saattaa mennä ihan vikaan silloin hommat. Kannattaa kysyä Jumalalta neuvoa, kannattaa kuunnella, kannattaa pysähtyä ja odottaa Jumalan neuvoa. Myöskin uskovilta, etenkin kypsiltä uskovilta, voi tulla oikein hyviä neuvoja, koska on kokemusta. Ensimmäinen Timoteuksen kirje 3 ja täällä puhutaan jakeessa 12. Seurakuntapalvelijasta olkoon yhden vaimon mies, lapsensa ja kotinsa hyvin hallitseva. Sillä ne, jotka ovat hyvin palvelleet, saavuttavat itselleen kunnioitettavan aseman ja suuren pelottomuuden uskossa Kristuksessa Jeesuksessa. Eli tämä on se, että kun ihminen kasvaa uskossa, niin tässä kerrotaan juuri siitä, kuinka ihminen saavuttaa korkeamman kunnioitettavan hengellisen aseman ja myöskin suuren pelottomuuden. Eli pelottomuus on yksi merkki siitä, että ihminen on kasvanut uskossa, koska te muistatte, täydellinen rakkaus karkottaa pelon. Ja sen tähden, niin nämä on sellaisia tekijöitä, mitkä on tärkeitä, jotta me menestymme hengellisessä sodassa, kun vihollinen yrittää kampittaa meitä, kun vihollinen yrittää painaa alas, kun se yrittää sotkea meitä ja vaikuttaa meidän elämäämme niin, että tulee harmia, ongelmia ja me tehdään vääriä ratkaisuja. Myöskin viisaudella on suuri merkitys. Me katsotaan Saarnaajan kirjaa, niin Saarnaaja kirjoittaa näin. Niin minä sanoin, viisaus on parempi kuin voima, mutta köyhän viisautta halveksitaan eikä hänen sanojensa kuulla. Kuitenkin tässä ei puhuta hengellistä köyhyydestä, vaan kun sä katsot asiayhteyttä, siinä puhutaan ihmisen fyysisestä köyhyydestä, niin helposti ei oteta huomioon sitten, että kyllä, ihmisen taloudellinen tilanne ei ratkaise sitä, kuinka viisas tai tyhmä hän on, aina välttämättä ollenkaan. Viisaiden sanat, hiljaisuudessa kuullut, ovat paremmat kuin tyhmien päämiehen huuto. Mä katsoin kuningas Jaakon käännöksen tästä, niin siellä käännettynä suoraan on näin. Viisaiden sanoja kuullaan hiljaisuudessa enemmän kuin tyhmien keskellä huutavaa hallitsijaa. Tämä on aika mielenkiintoinen ajatus. Ja tämän tähden tämä viisaus, Raamattu puhuu meille viisaudesta paljon. Viisaus oli jotain, mitä Salomo tavoitteli omaan hallintoonsa, ja Jumala piti sitä aivan erityisen niin kuin tärkeänä ja mielistyi siihen Salomon pyyntöön. Hän itse esitti Salomolle pyynnön, että ano mitä vaan haluat, niin saat sen. No Salomo pyysi viisautta. Hän oli kuningas ja hän tarvi viisautta erilaisiin ratkaisuihin, koska hän oli myöskin tuomari. Kuningas oli tuomari ja hän joutui ratkomaan erilaisia ongelmia pitkin päivää. Ja sen tähden hän pyysi viisautta. Ja viisauden juuri on se, että uskova kuulee Jumalan äänen. Että sä pystyt kuulemaan sydämessäsi, mitä Jumala puhuu. Viisaus on tiedon soveltamista käytäntöön. On paljon uskovia, joilla on paljon tietoa. Ne saattaa tuoda ulkoa muistaa vaikka kuinka paljon Raamattua, mutta ei välttämättä osaa soveltaa käytäntöön sitä, mikä tietää.
Viisaus on taas sitä, että sä pystyt soveltamaan ja silloin sä pystyt myöskin auttamaan muita. Sen tähden on olemassa myöskin ilmestyslahja, että muistatte tiedon sanat ja viisauden sanat. Viisauden sanat on ratkaisu erilaisiin ongelmiin. Viisaus on parempi kuin sota-aseet, mutta yksi ainoa syntinen saattaa hukkaan paljon hyvää. No, Uusi testamentti vahvistaa tämän ajatuksen, vähänenkin hapatus hapattaa koko taikinan. Eli me tiedetään, että jos ihminen elää synnissä, niin silloin vihollinen tulee ja varastaa ihmiseltä viisauden, varastaa ihmiseltä ymmärryksen, se on varas ja se tuo ihmisen elämään valheen viisauden sijaan ja totuuden sijaan. Ja sen takia hengellinen kasvu, ja sillä on valtava merkitys hengelliseen sodankäyntiin. Jos me katsotaan täällä ensimmäistä Johanneksen kirjeettä, Johannes kirjoittaa täällä nuorukaisille, nuorille uskoville näin. Minä olen kirjoittanut teille nuorukaiset, sillä te olette väkevät, ja Jumalan sana pysyy teissä, ja te olette voittaneet sen, joka on paha. Eli tämä on nuoren uskovan määritelmä. Ensinnäkin, te olette väkevät. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Se tarkoittaa käytännössä sitä, että nuori uskova on oppinut täyttymään pyhällä hengellä joka päivä. Hän on oppinut elämään hengen voimassa, vaeltamaan hengen voimassa. Lapsi uskossaan ei vielä osaa tätä taitoa, vaan lapselta vaaditaan se, että lapsi ymmärtää, että hän on saanut kaikki syntinsä anteeksi. Lapsen täytyy ymmärtää oma asemansa. Minä olen Jumalan lapsi, minä olen saanut synnit anteeksi, mä olen uusi luomus Kristuksessa, mä olen täydellinen Jumalan silmissä, minä kelpaan, mä olen vapaa, Kristus on vapauttanut mut synniä ja kuoleman laista. Mutta nuoren täytyy ymmärtää jo se, että miten täyttyy pyhällä hengellä, miten vaeltaa hengessä ja myöskin Jumalan sana pysyy teissä. Se tarkoittaa sitä, että nuori uskova on oppinut tutkimaan sanaa säännöllisesti, mutta hän on oppinut myöskin käyttämään sanaa, julistamaan sanaa, puhumaan sanaa. Silloin kun tulee vihollisen hyökkäys, hän on oppinut vastustamaan perkelettä, niin se pakenee teistä. Siinä kuin Raamattu sanoo siellä Jaakobin kirjassa. Ja sen takia nuori on jo harjaantumassa sodankäyntiin, ja te olette voittaneet sen, joka on paha. No me kohta nähdään, mistä pahasta puhutaan. Jotkut saarnaajat sanoo tässä, että se tarkoittaa omaa lihallista pahaa, oppinut jo pysymään ristillä, se on aivan totta. Oppinut siihen, Jeesus sanoi, että jos joku tahtoo seurata minua, hän tulee ottaa joka päivä ristinsä ja siten seurata minua. Eli nuori uskova on oppinut pysymään ristillä, hän on oppinut näkemään, että minä olen kuollut sille vanhalle lihalle, minun asemani on se, että mä olen uusi luomus nyt. Ja nyt minä olen oppinut pysymään paikallani hiljaa, mä olen oppinut pysymään ristillä. Mutta paha on myös sielun vihollinen, joka pyrkii tuomaan ylösnousumusvoimaa ihmisen lihalle ja synnille, voimaannuttamaan synnin. Te näette, että tällä on valtava merkitys se, että onko ihminen lapsiuskossaan vai nuoriuskossa. Lapsiuskossa tarvii seurakunnan suojaa aivan erityisellä tavalla ja tarvii myöskin hengellisten, kypsien uskovien opetusta niin, että uskonelämän perustasta tulee vahva ja tasapainoinen ja luja. Mutta nuori uskova on jo päässyt vähän eteenpäin, ja nuorelle uskovalle kuuluu myöskin tämä ensimmäinen Johanneksen kirja 2.27. Ja voitelu opettaa teitä, ettekä te ole enää kenenkään opetuksen tarpeessa, vaan voitelu opettaa teitä, ja minkä voitelu opettaa, se on myös totta eikä valhetta, niin kuin Raamattu sanoo. Mutta voitelu ei opeta samalla lailla vielä lasta. Ja sen takia on tärkeää niin kuin myöskin tiedostaa, mikä on oma hengellisen kasvun tila ja asema. Okei. Eli tämä hengellisen kasvun merkitys sodan käyntiin on siis tosi suuri. Ja sen takia viisaus on tärkeää, millä tavalla vihollinen hyökkää kimppuun. Kokemus opettaa sen, minkälaisia juonia vihollisella on, kun vihollinen käy uskovan kimppuun. Täällä tuli mieleen yksi Raamatun kohta täältä. Täällä sanotaan näin, että
Toinen kirja korintolaisille 20. Kenelle te jotakin anteeksi annatte, sille minäkin. Sillä mitä minä olen anteeksi antanut, jos minulla on ollut jotakin anteeksi annettavaa? Sen olen anteeksi antanut teidän tähtenne Kristuksen kasvojen edessä. Huomatkaa tämä jae 11. Ettei saatana pääsisi meistä voitolle, sillä hänen juonensa eivät ole meille tuntemattomat. Eli kokemuksen kautta me opimme tietämään, minkälaisia juonia vihollinen käyttää, kun se tulee meidän kimppuun. Sulla voi olla joku heikko kohta elämässäsi. Joku alue, mistä vihollinen tietää, että toi on heikko. Ja lähimmäisetkin tietää, että toi on heikko alue. Vihollinen tulee sitä kautta kimppuun. Ja Jumala sallii sen, jotta sinä tiedostaisit sen heikon kohdan ja alkaisit vahvistamaan sitä heikkoa kohtaa. No kun vihollinen näkee, että okei, nyt se vahvistaa tuota kohtaa, se hakee toisen heikon kohdan ja hyökkää toisella tavalla sinun kimppuusi sen jälkeen. Ei se käytä aina samoja konsteja, se on ovella, se on viekas, se on todella neuvokas niin kuin käärme. Ja sen takia viisauden merkitys sodassa on suuri. Me voidaan käyttää paljon energiaa ja te tiedätte, että esimerkiksi Amerikasta tuli aikoinaan sellaista hengellisen sodankäynnin opetusta, että koko aika pitää olla ajamassa saatanaa ulos joka paikasta. Aina pitää olla käskemässä vihollista koko aika. Mä en suosittele kenellekään tämmöistä. Vihollinen väsyttää sut todella nopeasti, jos sä lähdet tämmöiseen touhuun mukaan. Hengellisen sodankäynnin ydinajatus on aina, että me ollaan kristuskeskeisiä. Me ylistämme häntä, me kiinnitämme huomiomme häneen. Ja sitä kautta Jumala antaa voiman ja tulee voitto vihollisen valloista ja voimista. Vihollinen pyrkii aina loppuun asti olemaan salassa. Mutta sitten jos ei se pysy enää salassa, se käy sun kimppuus, sitten se pyrkii väsyttämään sinut sillä tavalla, että sinä alat kiinnittämään huomiosi siihen. Ja nämä on sellaisia asioita ja juonia, mitä se käyttää meitä vastaan. Älä kangistu kaavoihin, ellei ole ompelija. Ja vaikka olisit ompelija, älä kangistu sittenkään. David joutui käymään näitä asioita lävitse. Hän sai voittoja, suuria voittoja, mutta tässä on mielenkiintoinen yksityiskohta hänen elämästään eräistä tilanteista, missä Jumala opetti hänelle tärkeän periaatteen. Mutta filistealaiset tulivat vielä kerran. David oli just vähän aikaa sitten voittanut heidät. Ja olisi helppo ollut ajatella, että hei, samalla lailla käydään kimppuun vaan niin kuin edelliselläkin kerralla. Mehän voitettiin edellisellä kerralla, samalla lailla me voitetaan nytkin, eikö niin? Jumala oli eri mieltä. Ei, ei enää samalla tavalla. Filistealaiset levittäytyivät Refaimin, eli jättiläisten tasangolle. Niin David kysyi herralta ja hän vastasi, älä mene heitä vastaan, tarkoittaa niin kuin edellisellä kerralla, vaan kierrä heidät takaa päin ja hyökkää heidän kimppuunsa balsamipuiden puolelta. Ja kun kuulet astunnan kahinan balsamipuiden latvoista, niin ryntää nopeasti, sillä silloin Herra on käynyt sinun edelläsi tuotakseen filistealaisten leirin. David teki niin kuin Herra oli häntä käskenyt ja hän voitti filistealaiset ja ajoi heitä takaa Gebasta aina Geseriin saakka. Ja tässä me nähdään, että kuinka tärkeää on näissä hengellisen sodankäynnin vaikeissa tilanteissa kysyä neuvoa Jumalalta, kuinka toimia tässä tilanteessa. On paljon tilanteita, missä vihollinen voi käydä kimppuun. On ollut tämmöisiä sieluhoitotilanteita, missä joku sanoo näin, että mitä mä teen, kun kotona jatkuvasti ikkunoihin seiniä joka paikassa koko aika. Mutta sanotaan poltergeist-ilmiöksi, niin kuuluu myöskin, että esineitä liikutetaan, taulut tippuu seiniltä ja ovia paukutetaan. Mitä mä teen? Ja tämmöisiä tilanteita, niin silloin pitää mennä kysymään Herralta nimenomaan, että Jumala, mitä sä haluat nyt tässä tilanteessa, mikä on se syy, mikä, ja millä tavalla, onko se ongelma siinä talossa, onko ongelma ihmisessä, vai missä se ongelma on. Ja siitä lähdetään sitten ratkaisemaan sitä. Eli ei aina samalla tavalla, ei jotakin semmoisia tiettyjä tapoja, millä lähdetään toimimaan niin kuin... Ja tiedätte esimerkiksi katolinen kirkko, ne käyttää tiettyjä, niillä on tiettyjä listoja, kun ajetaan riivaajia ulos
ja ne lukee ne listat lävitse, nämä eksorkistit, ja sitten ne käyttää tiettyjä systeemeitä. En kyllä suosittele semmoista. Vaan yksinkertaisesti meidän tulee olla riippuvaisia pyhästä hengestä. Aina kun vihollinen hyökkää. Me ei voida käyttää samaa. Tämäkin esimerkki on sitä, mitä Jumala haluaa puhua meille. Et ei aina samalla tavalla, vaan uusi neuvo Jeesukselta, miten puolustautua tässä tilanteessa, kun vihollinen hyökkää jollakin tavalla. Vihollinen ampuu pahan palavia ajatusnuolia. Tai se voi ampua myöskin sydämen alueelle tunnenuolia. Ja ihminen voi kokea yhtäkkiä voimakasta surua, voimakasta pelkoa, voimakasta ahdistusta, eikä hän tajua, että mistä tämä johtuu oikein. Eikä oikein ymmärrä, että mistä on kysymys. Niin pitää mennä Herran eteen kysymään, että Jumala näytä mulle ja hiljenny Herra edessä ja odota Jumalaa. Ja hän kyllä auttaa ja antaa hyviä neuvoja. Eli tämä on niin kuin tärkeä hengellisen sodankäynnin periaate, kysyä uusia neuvoja silloin, kun vihollinen käy kimppuun. Ja vihollinen voi, ja tulee käymään, ystävät, tulevina päivinä sodankäynti voi voimistua. Raamattuhan kertoo meille, että on tulossa ajakausi, missä ihmiset menehtyvät pelätessään ja odottaessaan sitä, mikä maanpiiriä kohtaa. Eli Herran päivä, joka tulee, se on pelon ajakausi, mutta uskovilla on suoja, meillä on arkki, pelastusarkki on Jumalan seurakunta, meillä on uskovien yhteys, ja uskovat, kun rukoilee vielä toistensa puolesta, niin se on valtava suoja. Seurakunnassa on Jumalan antama suoja, sen takia seurakunta on niin äärettömän tärkeä paikka, ja mä suosittelen, että ei kukaan jää seurakuntayhteyden ulkopuolella, vaan tulisi ja kokoontuisi yhteen, siellä on suoja. Tärkeä, tärkeä asia. Okei, ketä vastaan sinä sodit? Mietipä tällä hetkellä, että onko sulla sota jotakin, esimerkiksi jotain ihmistä vastaan, onko riitaa, onko katkeruutta? Onko jotakin käsittelemättömiä asioita menneisyydessä, jotka vaivaa? Ketä vastaan sinä sodit? Efesolaiskirja 6.12 sanoo näin. Sillä meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan. Tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Ja nyt kun katsotaan kreikan kielellä, niin tämä tulee todella mielenkiintoiseksi. Tästä me nähdään alkutekstistä se, että miksi meillä ei ole taistelu edes omaa lihaa ja verta vastaan, eikä lähimmäisen lihaa ja verta vastaan, vaan henkivaltoja vastaan. Minkä tähden? Alkuteksti antaa meille syyn. Hallitus, arche, kreikan kielellä tarkoittaa alkusyytä, liikkeelle panevaa voimaa, käyttövoimaa. Pysähdypä miettimään, mitä me juuri sanoin. Se tarkoittaa sitä, että vihollinen syöttää sulle ajatuksen. Toi ihminen ei pidä musta. Nytkin se irvistelee tuolla. Varmaan sillä on jotain mua vastaa. Ja sitten kun ihminen ottaa sen ajatuksen, lähtee pohtimaan sitä ajatusta, hän on saanut sen pahan palavan ajatusnuolen. Sen jälkeen vihollinen tuo käyttövoimaa sillä ajatuksella, se tulee lähelle, se tuo voiman sillä ajatukselle, ja sä alat miettimään, joo, se on todella ilkeä tyyppi, mä vihaan sitä ja näin poispäin, ja vie koko aika kohti syvempiä alueita, pimeämpiä alueita. Ja tässä me nähdään, se on se vihollisen juoni. Ja sen takia uskovan tulee varjella ajatuksiaan koko aika. Vihollinen ampuu sinulle pahan palavia ajatusnuolia pitkin päivää. Sieltä saattaa tulla semmoisia ilkeitä ajatuksia. Ne kannattaa heti tunnistaa, heti sanoa tuo irti. En ota vastaan, toi ei ole mun ajatukseni. Mä olen Jumalan pyhä, mun ajatukseni on puhtaita ja pyhiä. Aktiivisesti. Uskon kilvellä torjua ne pahan palavat nuolet välittömästi. Hengen miekalla vastustaa, ja jos sulla on pelastuksen kypärä päässä, niin se pitää sun mieltäsi levossa niin, että sä pystyt tunnistamaan nopeasti, mistä toi nuoli tulee. Oliko se nuoli, oliko se minun ajatukseni, oliko se vihollisen syöttämä ajatus, mistä se tuli? Eli alkusyy huomaa, että vihollinen voi vaikuttaa. Tuoda sen alkusyyn, tuoda sen ajatuksen sinulle,
Minä en ole saanut sitä syntiä anteeksi, vaikka mä olen monta kertaa pyytänyt Jumalalta ja se vaan vaivaa mua. Mä en ole saanut anteeksi. Vihollinen syöttää tämmöisen ajatuksen sulle. Et ole saanut syntiä anteeksi. Ja nyt sitten sä alat ajattelee, voi että mä en ole varmaan saanut se syntiä anteeksi. Vihollinen tulee lähelle, antaa käyttövoimaa. Voimaa sille ajatukselle. Ja sen jälkeen sä oot siinä täysin siinä ajatuksessa kiinni. Mä en oo saanut syntejä anteeksi. Ja tunteet tulee, ahdistus ja pelkoja. Näin vihollinen toimii. Valta. Meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vastaan, vaan valtoja vastaan. Eksuusia. Tarkoittaa voimaa, kykyä, pätevyyttä, tuomiovaltaa. Eli nyt jos mulla on oikeasti sellainen asenne, sydämessäni, että minä en ole antanut anteeksi. Mä oon tehnyt semmoisen valinnan ja päätöksen, että mä en ole antanut anteeksi. Niin kuin kerrankin eräs henkilö tuli vielä paikakunnalla ja sanoi tällä tavalla, että voitko siunata mua. Ja sitten me vähän kyseli häneltä asioita ja hän sanoi, että joo, hän vihaa yhtä henkilöä. Ja mä sanoin, että onko sä tehnyt päätöksen antaa anteeksi? En, minä en anna anteeksi. Se on tehnyt mulle niin paljon pahaa, minä en voi antaa anteeksi. Okei. Okay. No silloin sielun vihollisella on tuomiovalta tämän henkilön kohdalla. Hän on oikeus, tällä vihollisella on oikeus tuomita lain mukaan. Vihollinen on lainvalvoja. Vihollinen tuntee Jumalan lain tarkasti. Ja jos ihminen uskovakin rikkoo Jumalan lakia vastaan, niin vihollisella on tuomiovalta silloin kurittaa, kiduttaa tätä ihmistä. Onko tämä ymmärrettävää? Vihollisella on oikeus kiduttaa ja sillä on kykyä ja pätevyyttä ja voimaa kiduttaa. Tuoda ahdistusta, pelkoa, kaiken näköisiä aivosumua, sekavia ajatuksia niin, että ihminen pysty keskittymään sanaan ja vihollinen voi tuoda semmoisia ajatustulvia oikein, koska vihollinen on myöskin kuin virta. Jumalan henki on kuin virta. Jumala on persona, joka asuu meissä. Hän on myöskin niin kuin virta. Myöskin vihollisella on lohikäärmen virta. Siellä puhutaan lohikäärmeestä, ilmestyskirja, joka syöksee ja kidastaa niin kuin virran. Vihollinen voi tuoda pahojen ajatusten virran meidän elämään silloin, jos me emme ole tehneet parannusta mielessämme jostain asiasta. Nämä kertoo tosi paljon meille, ystävät, tästä hengellisestä sodankäynnistä nämä sanat. Myöskin maailmanvaltias, kosmokraattor. Eli se tarkoittaa kaunistusta, järjestystä, hallitusta. Meillä on siis taistelu myöskin maailmanvaltiaita vastaan. Huomaa sana järjestys. Vihollinen siis pyrkii sinun elämässäsi koko ajan siihen, että sinun oma tahtosi, sinun omat suunnitelmasi ennen Jeesuksen suunnitelmaa, ennen Jeesusta. Eli se pyrkii kääntämään järjestyksen niin, että Jeesus ei olekaan ykkönen sinun elämässäsi kaikessa, vaan että sinun oma tahtosi tai jonkun muun ihmisen tahto, joka hallitsee sinua, on ykkönen. Älkää olko ihmisten orjia, eiks vaan? Mutta vihollinen pyrkii siihen, että meistä tulisi ihmisten orjia. Tai joku voi olla lapsuudesta saakka ihmisten orjia, että on alistettu. Ja tämän takia ja nämä maailmanvaltiaat pyrkii ylläpitämään tätä väärää järjestystä meidän elämässämme. Väärä järjestys voi tulla siinä, että meillä ei ole aikaa rukoilla, meillä ei ole aikaa tutkia sanaa. Se on väärä järjestys. Nämä kosmokraattorit, eli maailmanvaltiaat, vaikuttaa senkin. Maailmanvaltiat voi vaikuttaa myöskin sen, että ihminen on kiinnostunut siitä, esimerkiksi nykyään on tämä ajakausi on ulkonäkökeskeistä. Valtavasti käytetään rahaa ja kauneuskirurgiaan ja kehon rakentajatkin, mäkin aikoinaan kävin punttisella paljon, niin siihen aikaan ei ollut niin paljon niitä steroideita vielä, mutta nykyään on. Niitä käytetään ja monet alkaa käyttämään niitä. Ja tässä tulee juuri tämä kaunistus, ulkonäkökeskeisyys. Että sillä on vaan merkitystä näillä ulkoisilla arvoilla. Ja tähän sielunvihollinen pyrkii koko aika. Ei, Raamattu sanoo, että sisäisillä arvoilla on merkitys. Että meillä on,
meillä on niin kuin yhteys Kristukseen, me ollaan sisältä ohjautuvia, mutta nämä maailmanvaltiat pyrkii saamaan aikaan sen, että sinä olet ulkoa ohjautuva. Koko aika vertailet, voi että tuolla on hienompi auto kuin mulla, voi surketa, mun elämäni on pilalla, kun tuolla on noin paljon parempi auto kuin mulla. Mutta jos ihminen on sisältä ohjautuva, niin se viis veisaa näistä asioista. Ja koska hän tietää sen, että Jumalan suhde on koko aika tärkein, Jumalan äänen kuuleminen on koko aika tärkein, koko aika tämä elävä Jumalan suhde on, se on sillä, se, mitä, millä on todellinen merkitys ja iankaikkinen merkitys. Eli mä oon laittanut tuon ajatuksen, sinä voitat hengellisessä sodankäynnissä tiedostamalla totuuden todellisesta vihollisestasi. Eli meillä ihmiset eivät ole meidän todellisia vihollisia, vaan vihollinen hyökkää meidän kimppuun ihmisten kautta. Ja meidän on aina nähtävä pintaa syvemmälle, niin kuin Jumalakin katsoo sydämeen, meidänkin tulisi opetella katsoa pintaa syvemmälle koko aika. Nähdä toissa uskovissa Kristus ja ymmärtää se herkkyys ja se, että millä tavalla me kohtelemme toinen toisiamme. Mutta sitten kun vihollinen hyökkää jonkun ihmisen kautta, niin ymmärtää koko aikaa, että hei, ei mulla ole taisteluta ihmistä vastaan, vaan tämä on hengellistä sodankäyntiä. Hyvä esimerkki, täällä on muutama henkilö, joka muistaa Lehtisen sulon. Irman yökkää. Joo, sielläkin muutamat muistaa. Me oltiin T-tupatyössä ja siellä oli yksi kaveri sitten toki alkoi ärsyttämään Suloa. Ja T-tupapussi oli siellä keskellä toria ja se otti Sulon karvareuhkan ja alkoi sitä vääntelemään ja alkoi soittaa suuta Sulolle. Niin yhtäkkiä Sulo nousi siinä ylös ja sanoi, että saatana, mä sanon Sulolle hiljaa! Se kaveri hiljeni saman tien. Se sanoi mua saatanaksi. Kaveri oli hiljaa sen jälkeen. Siis Sulo puhui suoraan sille demonille, joka oli tässä. Ja se hiljeni saman tien. Se oli ihan oikea ratkaisu. Ja silloin kun joku saa semmoisen raivokohtauksen, lapsetkin voi saada niin sanotun känkkäränkäkohtauksen. Te olette kuullut tämän. Kuka se laulu känkkäränkästä? Mikko Alatalo. Niin. Mutta siinäkin vihollinen voi tulla ja tuoda semmoista ilkeitä ilmapiiriä pienen lapsen ympärille. Ja siinä, sekin on hengellistä sodankäyntiä. Se on tosi tärkeä asia oivaltaa. Et meillä ei ole siinäkään nykyään opetetaan viisaalla tavalla keskustelemaan lasten kanssa. Mä muistan, kun mä opiskelin Englannissa ja katselin, kun siellä yksi pieni lapsi alkoi kiukuttelemaan äidilleen kaupassa, niin se äiti saman tien läiskä suoraan poskelle niin, että lävähti. Se on englantilaisten tapa, se oli englantilaisten tapa kasvattaa. Kukaan ei kiinnittänyt siihen mitään huomiota. Tänä päivänä, jos se olisi Suomessa, niin olisi poliisi paikalla saman tien. Niin. Eli mä pidän sitä nykyajan kasvatusmenetelmää järkevänä, hyvin järkevänä. Nähdä kuitenkin koko aika, kuka siellä on taustalla, kuka on se, joka siellä manipuloi ihmisiä, kuka on se, joka pyrkii koko aika tuomaan sairauksia meidän elämäämme ja tuomaan mielenalueen ongelmia meidän elämään ja tuomaan riitoja meidän välillemme. Siellä on koko aika tämä sielun vihollinen. Ketä vastaan sinä sodit? Muista tämä. Se pyrkii tuhoamaan avioliittoa, se pyrkii kaikella tavalla käyttämään sitä tietoa hyväkseen, mitä sillä on meistä, mutta mitä taas ihmiset ei tiedä. Sielun vihollinen on ollut sinun kanssasi lapsuudesta saakka, se tietää joka ikisen trauman, joka sulla on. Ja se käyttää niitä traumoja sua vastaan, se tuo sun elämään semmoisia ihmisiä ja myöskin ne demonit, jotka on niissä ihmisissä, niin se käyttää niitä demoneja ja antaa näille ihmisille viisautta koskettaa sun haavoihin sillä tavalla, että sä tulet taas vielä haavoittuneemmaksi. Ja jos me ymmärretään, kuka on meidän todellinen vihollisemme, niin me pystymme suojautumaan aivan eri tavalla. Miksi meillä ei ole taistelu omaa lihaa ja verta vastaan? Siksi, koska roomalaiskirja 6:2 sanoo, että sillä hetkellä, kun sä tulit uskoon, sinun asemasi muuttui, sinä kuolit pois synnistä. Sä olet uusi luomus Kristuksessa. Mä annan esimerkin teille. Jos me eläisimme nyt 1000-vuotisessa valtakunnassa,
ei olisi riivaajia ollenkaan. Ne olisi kaikki tuolla laitettu tuonne maan sisään. Saatana olisi sidottu. Eikä olisi riivaajia ollenkaan. Niin ajattele, kun ihminen tulisi uskoon, niin hän olisi heti valtavalla tavalla hengenohjauksessa. Eikä vihollinen pystyisi ollenkaan manipuloimaan sua ja sä parannisit nopeasti erilaista haavoista ja siellä ei varmaan niin paljon haavoja tulekaan, kun ihmiset on ystävällisiä toinen toisille. Eli ongelma on koko aika se, että meidän todellinen vihollisemme on sielun vihollinen ja meidän tulee ymmärtää ja nähdä se. Koko maailma on pahan vallassa, uskotko tämän? Ensimmäinen Jooneksen kirja sanoo näin. Koko maailma on pahan vallassa. Ja se maailma, mitä siinä sanaa käytetään, on kosmos. Ja se tarkoittaa ihmiskuntaa, ihmishallitusta, ihmiskauneutta, ihmisviisautta, ihmisrikkautta. Eli vihollinen hallitsee kaikkia niitä alueita, missä Kristus ei hallitse. Kristus hallitsee kaikkialla siellä, missä hän pääsee hallitsemaan sinun kauttasi. Ja tämän takia tämä on niin tärkeä oivaltaa. Jotenkin mua ottaa niin paljon päähän, kun mä kuulen semmoisia lausuntoja, niin kuin eräskin pastori sanoi, että kyllä niitä sielunvihollisen voimia on, mutta ne on kaikki Afrikassa. Mä ajattelin, että kerrotaan kaikkia. Ei noin voi sanoa. Hän tietysti viittasi siihen, että Afrikassa on voodoota ja Afrikassa on esi-isiä henkien palvontaa. Mutta niin, kyllä täällä Suomessakin on, kuulkaa, vaikka kaiken näköistä uushengellisyyttä tällä hetkellä. Se on ihan varma asia. Ja se vaan lisääntyy ja lisääntyy koko aika. Ihmiset halailee puita ja menee ottamaan voimaa sieltä ja monella tavalla etsii voimaa itselleen tänä päivänä. Joogasta on tullut hyvin suosittua. Jooga, jokainen jooga-asento on erotettu jotakin tämmöistä hindujumalaa varten. Te tulette tuntemaan totuuden, Johannes 8.32, ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. Totuus tekee sinut vapaaksi. Tämä on tärkeä asia muistaa. Kun sä ymmärrät, kuka on sinun vihollisesi, se on jo puoli voittoa. Se on jo puoli voittoa. Elikkä jos sulla on esimerkiksi riita jonkun henkilön kanssa, niin miten sä pystyt jo alkaa vaikuttamaan niin, että sopu syntyy? No ala rukoilemaan sen henkilön puolesta. Silloin sinä alat jo sitomaan sitä henkivaltaa tämän ihmisen ympäriltä. Ja jos miehen tie miellyttää Jumalaa, niin hän saa vihamiehetkin sovintoon itsensä kanssa. Koskee naisia myös. Joo. Okei. Elikkä kuinka me voimme voittaa? Kuinka me voitamme? Kuinka me taistelemme tehokkaasti vihollista vastaan? Meidän tulee puhdistaa oma sydämemme synnistä, haavoista, pahan hallinnasta. Siellä on ne mielenlinnakkeet. Vaikka me vaellammekin lihassa, emme kuitenkaan lihan mukaan sodi, sillä meidän sota-aseemme eivät ole lihalliset, vaan ne ovat voimalliset Jumala edessä hajottamaan maahan linnoituksia, mielen tason, mielen alueen linnoituksia. Luetaan vielä täältä näin, toinen kirja korintolaisille, 10. luku, se jatkuu näin. Me hajotamme maahan järjen päätelmät ja jokaisen varustuksen, joka nostetaan Jumalan tuntemista vastaan, ja vangitsemme jokaisen ajatuksen kuuliaiseksi Kristukselle. Ja olemme valmiit rankaisemaan kaikkea tottelemattomuutta, kunhan te ensin olette täysin kuuliaisiksi tulleet. Tiedättekö, ihmiset toistaa toinen toisilleen, ihmiset ruokkii toinen toisiaan Jumalan sanan vastaisilla ajatuksilla. Mä annan yhden esimerkin. Aina me ajatellaan pahaa. Aina me vaan tehdään syntiä. Ootko kuullut, kun ihmiset sanoo näin? Aina me tehdään, joka päivä me tehdään ajatuksia syntiä. Niin, mutta mitä Raamattu sanoo? Me vangitsemme jokaisen ajatuksen kuuliaiseksi Kristukselle. Eikö tässä ole iso ristiriita? Älkää kuunnelko kaikkia ihmisten vääriä ajatuksia ja vääriä opetuksia. Jumalan sana sanoo, että Kristuksen kanssa on kaikki mahdollista. Kristuksen kanssa, kun sä täytyt pyhällä hengellä, on mahdollista saada sinun levoton mielesi kuriin. Kun mä tulin uskoon ja Jumalan henki alkoi
viemään mua hiljaisuuteen, niin kuin Raamattu sanoo, hiljenny Herra edessä ja odota häntä, niin mä huomasin, mä olin täysin kuriton ajatusten suhteen. Mä en ollut koskaan kiinnittänyt huomiota ajatuksiini. Ja sitten mä rupesin hiljentymään Herran edessä ja mä huomasin, että eihän tässä tule mitään. Ajatukset laukkaa joka suuntaan ja ne on kuin villihevos lauma. Mä pystyn pitämään sitä kurissa yhtään. Kuulostaako tutulta? Aha, okei. Okay. Mutta Jeesuksella on kuule vastaus siihen. Pelastuksen kypärä päähän, niin se pelastaa sinut näiltä pahoilta ja levottomilta ajatuksilta. Miten saada pelastuksen kypärä päähän? Antakaa täyttää itsenne pyhällä hengellä. Täytyt Jumalan hengellä, se tuo pelastuksen kypärän sinun päähäsi ja rauhoittaa sinun mielesi, vie sinun mielesi lepoon ja rauhaan ja tasapainoon, mahdollistaa Jumalan äänen kuulemisen, koska Jumalan äänen voi kuulla vain, jos mieli on levossa ja rauhassa. Toisin sanoen, käydään vielä järjestelmällisesti lävitse. Me hajotamme maahan järjen päätelmät. Järjen päätelmiä meillä jokaisella on ennen uskoon tuloa, ja järjen päätelmät on myöskin niitä, kun sanotaan toiselle, että aina me tehdään syntiä. Ei meistä täydellisiä tule. Mutta kun se uusi luomus meissä on jo täydellinen Kristuksessa. Liha on täysin epätäydellinen. Liha on täysin epätäydellinen. Sen takia se kuuluukin ristille. Mutta mitä jos liha suostuu kuolemaan ristillä ja henki täyttyy Jumalan ajatuksilla, niin voiko ajatukset sitten olla jo huomattavasti fiksumpia? Mitä mieltä olette? Kyllä ne vaan voi. Kysymys ei olekaan enää meistä, vaan kysymys on Kristuksen vaikutuksesta meissä. Eli järjen päätelmät on yhtä kuin lihan mieli. Lihan mieli. Lihan mieli löytyy täältä roomalaiskirjeestä luvusta 8:5. Sillä niillä, jotka elävät lihan mukaan, on lihan mieli, mutta niillä, jotka elävät hengen mukaan, on hengen mieli. Lihan mieli on kuolema, hengen mieli on elämä ja rauha. Eli jos me ajattelemme samalla tavalla kuin uskomattomat ihmiset ajattelee, niin meillä on lihan mieli. Ja lihan mieli on kuolema. Kuolema tässä kohtaa sanana on thanatos, ja se tarkoittaa persoonallista kuolemaa, eli sielun vihollista. Eli liha ajattelee samalla lailla kuin sielun vihollinen. Sinun hengen mielesi ajattelee samalla tavalla kuin Jeesus. Todellisuudessa uskovien mieli heiluu lihan mielen ja hengen mielen välillä, mutta mitä kypsempi uskova olet, niin sitä helpompaa sinun on pitää mielesi hengen alueella, eikä palata enää sinne lihan alueelle. No mites tämä on mahdollista? Harjaantumalla jumalisuuteen ja niin kuin kohta tulee, pysymällä pois semmoisista paikoista, mitkä saa aikaan sen, että sinä lankeat helposti. Onko pakko mennä joka lätäkköön lojumaan? Elikkä uskovan kannattaa miettiä, mitkä ajatukset, minkälaiset uskomukset, minkälaiset vakaumukset mulla on, ja onko ne järjenpäätelmiä, vai onko ne Pyhän Hengen antamia ajatuksia sanasta minulle? Tässä tulee se voitto tai tappio. Jos me mennään järjen päätelmillä uskonelämää eteenpäin, minä olen näin kurja syntinen, en minä voi valvoa ajatukseni. Mun ajatukseni on kurittomia, enkä sille mitään voi. Kyllä mulla näitä riippuvuuksia on ja kannabistakin kasvaa takapihalla mutta Jumala antaa sitten huonon sadon, jos hän ei pidä siitä. Mä otan nyt ihan täällä tämmöisiä ääriesimerkkejä, vaan ihan sen takia, että mä haluan provosoida teitä.
Eli pointti on vaan tämä juuri, että monet juuri puhuu näin. Joo, mä poltan tupakkaa, Jumala ottaa tämän multa pois, jos hän haluaa, mutta kun ei ole vielä ottanut, niin mä jatkan. Ei me olla tämmöisiä tahdottomia olijoita, vaan me ollaan Jumalan sotilaita, ja meidän tulee tehdä semmoinen katsoa, että Jumala ei tahdo, mä olen pyhängen temppeli. Hän ei ole tähän pyhängen temppeliin rakentanut mitään savupiippua, ja tätä tupakan savua varten, joten minä en siis polta, ja minä saan Jumalalta voimaa siihen. 3 aamenta tuli. Okei. No sitten, täällä sanotaan näin, toinen korinttilaiskirje, 10. luku. Käydään vielä lävitse näitä. Me hajotamme maahan järjen päätelmät. Ja jokaisen varustuksen, joka nostetaan Jumalan tuntemista vastaan. Eli nämä varustukset on nimenomaan inhimillisiä, opittuja, muilta ihmisiltä omaksuttuja arvoja, asenteita, taipumuksia, uskomuksia, vakaumuksia. Jos mä ajatellaan nyt tätä viimeisintä lakia, esimerkiksi kun tehtiin näitä sateenkaariajatuksia, transihmisiä varten nämä lait, mä oon niin kun ajatellut, että se on niin kun, voi kuinka surkeeta se on ja kamalaa, kun nuoret taistelee näitä asioiden kanssa, eikä kukaan, ei ole yhtään järkevää ihmistä auttamassa siinä ympärillä. Koska siinä on vihollinen kiusaa niitä. Se on sielun vihollinen, joka kiusaa niitä. Ja sitten ihminen joutuu sitä itse niin kuin miettimään, että olenko mä niin kuin, oli niin hyvä juttu tämä, kun mä kuulin tota, osa täällä tietääkin tämän. Koulussa oli kysytty että nuorelta, että oletko sinä poika vai oletko tyttö vai joku muu. Niin tämä tyttö oli vastannut, että mä oon joku muu. Ja oli kysytty, no mikä? Taisteluhelikopteri. Mun mielestä se on tosi hyvä juttu. Että tämä nuori oli niin oivalta, että kuinka älytön juttu tämä on. Siis mennä kysymään tuommoista edes. Ja se oli täysin Raamatun mukainen vielä. Vastaa hullulle hänen hulluutensa mukaan. Niin. Täysin sananmukainen vastaus. Eli tämä on niin kuin tosi tärkeää ja myöskin uskovina meidän tulee nimenomaan pyrkiä pystyä auttamaan ihmisiä, jotka on tämmöisen sisäisen taistelun keskellä, auttamaan ja rukoilemaan, että se ilmapiiri ympärillä vapautuu ja näyttämään se, että hei, on olemassa oma tunto. Miksi näillä nuorilla on niin paha olo? Koska he niin kuin tämä yhteiskunta ja nämä kieroutuneet arvot saa sen nuoren sisällä aikaa ristiriida, joka taistelee omaa tuntoa vastaan. Oma tunto yrittää koko aika varoittaa, että älä lähde tuon hulluuteen mukaan, älä lähde. Ja sitten kun ihminen lähtee, niin sitten tulee masennus ja ahdistus ja kaikki ongelmat. Ja sen takia myöskin itsemurhariski on valtava noissa tapauksissa. Oliko se itsemurhaprosentti, niin se oliko se jotain 20 vai mitä vastaavaa. Et se on niinku ihan järjetöntä. Okei, myöskin jos jatketaan vielä, niin me hajotamme maahan järjen päätelmät, jokaisen varustuksen, joka nostetaan Jumalan tuntemista vastaan, ja huomatkaa, vangitsemme jokaisen ajatuksen kuuliaiseksi Kristukselle. Pahoja ajatuksia tulee, niitä tulee, mutta kun sä huomaat sen, että se ei ole sun ajatus, niin sä vaan annat sen mennä ohi ja sanot, Jeesuksen nimessä en ota vastaan. Mä olen nähnyt ja kohdannut niin paljon sellaisia uskovia, jotka tunnustaa syntinä sellaisia ajatuksia, joita vihollinen on syöttänyt heidän päähänsä. Ja se on kamala kierre. Se on ihan kauhea kierre. Ja sen takia on tärkeää, että sä opit erottamaan, että hei, normaalitila mulla on lepo ja rauha. Mulla ei ole minkään näköistä halua ajatella pahaa. Ja sit kun paha ajatus tulee, sä tiedät heti. Toi ei ole mun, toi on vihollisen, en ota vastaan. Enkä varsinkaan lähde tunnustamaan synniksi ajatusta, joka on vihollisen ampuma nuoli.
Raamattu opettaa meitä ajattelemaan oikein. Vielä veljet koskee sisaria myös. Kaikki mikä on totta, mikä kunnioitettavaa, mikä oikeaa, mikä puhdasta, mikä rakastettavaa, mikä hyvältä kuuluvaa, jos on jokin avu ja jotakin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Eli jos sä koko aika pyrit ruokkimaan mieltäsi sellaisilla ajatuksilla, jotka on Raamatun mukaisia, oikeita, puhtaita, rakastettavia, niin sä vahvistat koko aika oikeata ajattelutapaa, hengen mieltä. Ja silloin sulla on koko aika helpompaa ajatella oikein. Myöskin aivot ovat niin sanotusti neuroplastiset. Ja se tarkoittaa sitä, että aivojen hermosolujen linkitys on koko aika muovautuvassa tilassa. Ja jos sinä ajattelet oikein, sinun aivosi kukoistaa. Jos sinä ajattelet väärin, sun aivot on niin kuin kärsivä kasvi, joka kutistuu ja vaikuttaa kärsivään ja voivan huonosti. Että on ihan aivojen tasollakin huomattu tämä. Kannattaa ajatella positiivisesti Jumalan sanan mukaan oikein. Ja silloin sun aivos kukoistaa. Ja vielä tämä viimeinen ajatus täällä, toinen korintolaiskirja sanoo näin, että ja olemme valmiit rankaisemaan kaikkea tottelemattomuutta, kunhan te ensin olette täysin kuuliaisiksi tulleet. Huomatkaa, tätä Jumala haluaa meiltä, että me olemme täysin kuuliaisia sanalle. Se on mahdollista. Uskotko tämän? Koska kerran Raamattu niin sanoo, ei meiltä mahdottomia vaadita. Siis omassa itsessämme me emme pysty siihen, mutta Jumalan kanssa on kaikki mahdollista. Jumalan kanssa on kaikki mahdollista. Toisin sanoen, mikä aiheuttaa meille tottelemattomuutta, kurittomuutta, impulsiivista käyttäytymistä? Ne on niin sanotut tunnelukot, skeemat, tunnelukot. Ne aiheuttaa semmoista impulsiivista käyttäytymistä niin, että joku ihminen, joka jostain syystä vaan ärsyttää sua, sä et tiedä, miksi se ihminen ärsyttää sua niin suunnattomasti, mutta kun se tulee lähelle, niin sua alkaa kasvot punottaa. Ja sitten jos se vielä sanoo sulle jotain, niin sä alat ylireagoimaan siihen, sä alat joko hyökkäämään sitä vastaan, sä juokset karkuun, taikka sit sä alistut sen auktoriteetin alle. Ja nämä on niitä, tunnelukot saa ihmiset toimimaan näin. Ja tämä on just sitä, että ihmisellä on sydämessään, alitajunnassaan käsittelemättömiä asioita ja vihollinen käyttää kaikkea sitä, mitä sä et tiedä sua vastaan. Kaikkea sitä. Ja sen takia on niin tärkeää, että me suostumme viettämään aikaa hiljaisuudessa ja saamme sielun hoitoa ja puhdistamme sydämemme synneistä ja haavoista, niin vihollinen ei pääse manipuloimaan meitä. Vihollinen rakastaa sitä, että se pääsee tulemaan lähelle sellaista uskovaa, joka ei tiedosta, mitä siellä on siellä sydämessä, niitä haavoja siellä alitajunnassa. Vanhoja käsittelemättömiä asioita. Ja se tuo ja vahvistaa niitä tunteita, mitkä on padottu sinne sydämeen. Tunnelukkohan tarkoittaa sitä, että ihmisen alitajuntaan on patoutunut tunteita, vihaa, katkeruutta, pelkoa. Ja sitten kun se pato jossain vaiheessa murtuu, niin sehän tulee vihana esiin. Te tiedätte, suomalainen mies. Ei se puhu eikä pukahda. No ennen oli näin, ei ne nykyään enää semmosia. Mutta sitten kun juotiin vodkaa tai koskenjormaa, niin kato, se sai aikaan sen, että sitten ne tunteet purkautui sieltä esiin. Kun viinahan saa aikaan sen, että se mielen aikaan saama pato, se poistuu ja estot poistuu ja silloin tulee ne tunteet esiin. Ja sitten ollaan puukkohippasilla. Ja tämä on just se, että ja tämän takia uskovilla on niin kuin aivan mahtava tilanne tässä, että Jumala haluaa rakentaa sinun sydäntäsi, sinun tervettä sydäntäsi, joka on jo terve, sinun uusi sisäinen ihmisesi on jo terve. Jumala haluaa rakentaa sitä ja purkaa pois sitä vanhaa. Eikö ole mahtavaa? Sinulla on oikeus olla terve. Käänny siihen naapurin puoleen, herätä se ja sano, että sulla on oikeus olla terve. Joo. Nimittäin, jos ihmisellä on
psyykkistä sairautta tai fyysistä sairautta, hän menee lääkäriin ja hän saa diagnoosin. Diagnoosi on jollekin mahtava asia, mutta jollekin se on elämää sitova ja vankilaan pistävä asia. Jos jollekin sanotaan, että sä oot nyt bipolaarinen, sulla on kaksisuuntainen mielialalla häiriö ja sä oot tämmönen ja sä oot tämmönen loppuelämässä. Ei sillä mitään voi. Lääkitystä vaan ja sillä, kyllä se siitä. Niin tää diagnoosi sitoo ihmisen. Mutta jos sulle sanotaan, että hei, Jeesus on tehnyt sinun henkesi täysin terveeksi jo. Sä olet terve. No silloinhan ihminen suhtautuu ihan eri tavalla. Ai jaa, mä oon terve. Eli mä voin sanan kautta vahvistaa ja rakentaa sitä terveyttä, joka minussa on. Ja että se sairaus, se kuolee ristillä. Sanokaa nyt joku hallelujaa edes. Hyvä, se tuli hienosti. Tämä on tärkeä asia. Diagnoosi sitoo niin monia ihmisiä, ja ne ajattelee, että ei tällä mitään voi. Mä oon loppuelämäni tämmönen. Et ole. Jeesus tekee ihmiset terveiksi. Eli ole luja ja opettele vastustamaan pahaa. Olkaa siis Jumalalle alamaiset, mutta vastustakaa perkelettä, niin se teistä pakenee. Aposana, kreikan kielellä, se tarkoittaa teidän luotanne from, ja sitten se tarkoittaa myöskin out of, teistä, teidän sisältänne, out of. Se tarkoittaa molempia. Apo, etuliite. Apo, teistä, unohtanut kirjoittaa, toi pakenee. Elikkä vastustakaa perkelettä, vastustakaa anthistemii, seiskää vastaan, olkaa lujana vastaan. Sitä se tarkoittaa toi sana. Seistä, pidä paikkasi lujana, älä juokse sielunviollista karkuun. Joosef juoksi Potifarin vaimoa karkuun, kun se rupesi vikittelemään. Mutta se oli ihminen, se kannatti juosta karkuun. Hän ei pystynyt hallitsemaan sitä tilannetta sen naisen kanssa siinä. Mutta sielun vihollista karkuun meidän ei pidä juosta, vaan seistä lujana vastaan. Lujana. Olkaa raittiit, olkaa rauhallisia, olkaa varovaisia, valvokaa. Se sana on Gregoreu. Tässä tulee muuten gregoriaaniset munkit. Se sana on tarkkaavainen. Valvokaa, olkaa tarkkaavaisia. Teidän vastustajanne perkele käy ympäri niin kuin kiljuva leijona etsien, kenet hän saisi niellä. Eli se pyrkii nielaisemaan sinut. Mitä mieltä oot? Jos tulee susi ja nielaisee pupujussin, ja pupujussi on sen jälkeen suden mahassa, niin kummalla on auktoriteetti? Kyllä siinä on pupujussilla vähän heikot auktoriteetit sen jälkeen, eikö olekin? Elikkä siis kysymys on nimenomaan, vihollinen on kuin leijona yrittää nielaista meidät, ympäröidä meidät joka puolelta, ottaa meidät täysin hallintavaltaansa. Estää meitä täyttymästä pyhällä hengellä. Saada aikaan meille niin paljon aivosumua, että sana ei enää avaudu. Ei enää rukous maista. Silloin vihollinen on tullut ja nielaissut. Mutta se ei ole mikään semmoinen pysyvä tila, vaan usko voi silloin pyytää rukousta muilta ja päästä vapauteen. Vastustakaa häntä lujina uskossa tietäen, että samat kärsimykset täytyy tehdä veljennekin maailmassa kestää. Ei tämä ole mitään sellaista pelleilyä, ja mä oon niinku ajatellut sitä, että tämä on surkeeta, kun hyvin vähän puhutaan joissakin seurakunnissa sielunviollisista ollenkaan yhtään mitään. Ja kuitenkin tämä on elävää todellisuutta meidän ympärillämme koko aika. Vilho Mäkelä sanoi aikoinaan oli tuolla Hattulassa, vaikutti saarnaaja, niin hän sanoi näin, että sielun vihollinen on kaikkein ahkerin kokouksissa kävijä. Ja se on aivan totta, Vilho oli aivan oikeassa tässä. Eli älä pelkää vihollista, älä antaudu, kun se ampuu pahan palavia nuolia, älä antaudu, kun se syyttää,
kun se tulee ja paneettelee, puhuu pahoja ajatuksia sulle, älä antaudu siinä tilanteessa, älä menetä malttiasi, rauha on väkevä sota-ase. Ihminen, jos menettää malttinsa, niin tunteet säätelee portteja ja vihollinen pääsee sitä kautta lähelle. Jos uskova pelkää, vihollinen pääsee lähelle. Jos uskova raivostuu, vihollinen pääsee lähelle. Eli rauha on sota-ase. Älä anna periksi ja tiedä, kuinka pahaa vastustetaan. Kuinka pahaa vastustetaan. Katsotaan psalmi 149 ja jakeet 6 ja 7. Jumalan ylistys on heidän suussaan ja heidän kädessään kaksiteräinen miekka, että he kostaisivat pakanoille, kurittaisivat kansakuntia, panisivat kahleisiin heidän kuninkaansa ja jalkarautoihin heidän ylhäisensä ja täyttäisivät heissä tuomion, joka on kirjoitettu. Eli kun sä ylistät Jumalaa, niin ylistys on kuin sinulla olisi kaksiteräinen miekka kädessä. Ja sä kuritat vihollista. Kun sinä ylistät Jeesusta, niin viholliseen sattuu. Mä toistan. Kun sinä ylistät Jumalaa, niin vihollinen huutaa, että ai, nyt sattuu, tekee kipeätä. Mutta jos sä olet hiljaa, niin vihollinen kurittaa sinua ja sinua sattuu silloin. Eli vastustakaa perkelettä, niin se teistä tai teidän luotanne pakenee. Tärkeä, tärkeä ajatus. Saarnaaja 11 ja 10 sanoo näin. Tämä on mielenkiintoinen kohta ja tämä on erittäin tärkeä, tärkeä kohta. Ja kuuntelepa tarkkaan, mitä mä sanon. Saarnaaja 11 ja 10. Karkoita suru sydämestäsi ja torju kärsimys ruumiistasi, sillä nuoruus ja aamurusko ovat turhuutta. Karkota suru sydämestäsi. Torju kärsimys ruumiistasi. Torju, vastusta perkele, että perkele on yhtä kuin kärsimys. Perkele on yhtä kuin suru. Perkele on yhtä kuin pelko, hätä, ahdistus. Nämä henget, jotka pyrkii lähelle sinua, ovat itse pelonvaltaamia, ahdistuneita, ovat itse katkeroituneita ja ne tuo oman olemuksensa lähelle sinua ja pyrkii siihen, että sinä otat vastaan niiden tunteet ja ajatukset. Ne on katkeria, pelokkaita, heikkoja henkiä. Mutta hyvä puoli tässä on se, että koska nämä henget itsessään on katkeria, heikkoja, voi olla esimerkiksi heikkouden henkiä, ne ei jaksa vastustaa kauaa, kun sinä nouset lujana vastaan, että Jeesuksen nimessä, mä oon Jumalan lapsi, mä en ota tuommoista roska-ajatuksia vastaan ollenkaan, mä ylistän sua Jeesus, ei ne kauaa kestä, ja ne lähtee. Okei. Erittäin tärkeä asia muistaa. Pysy poissa pahan hallintoalueelta. Yksi kaveri kertoi mulle, kun mä tein T-tupatyötä tuolla, että hän on uskova kanssa. Ja joo, hän menee tuonne baariin, ottaa siellä kaljaa ja sitten hän todistaa siellä joo kaljaa näiden kanssa ja todistaa Jeesuksesta. Mä sanoin hänelle ihan suoraan, että kuule, sulla ei ole mitään todistusvoimaa siellä. Ei minkään näköistä. Ei minkään näköistä. Ensimmäinen Timoteuskirja 6.10, Paavali kirjoitti Timoteukselle näin. Pakene nuoruuden himoja. Harrasta vanhurskautta, uskoa, rakkautta, rauhaa niiden kanssa, jotka huutavat avuksensa Herraa puhtaasta sydämestä. Mutta vältä tyhmiä ja taitamattomia väittelyitä, sillä tiedät hän, että ne synnyttävät riitoja. Tässä on erittäin tärkeät periaatteet. Jos tiedät, että sulla on heikko kohta jollain alueella, niin pakene. Mitä on himo? Miten määrittelisit himon? Eikö himo ole hallitsematon halu? Sellainen halu, joka on ottanut sut hallintaansa. Niin Raamattu sanoo, että pakene. Älä mene semmoisiin paikkoihin ollenkaan, missä tiedät, että se himo voimistuu siellä. Pysy poissa sieltä. Älä mene pimeyden hallintoalueelle. Mä oon kertonut tämän aikaisemminkin ja mennään
taas mennään Viroon ja mennään tuolla Vikingillä ylitteen. Se on pari tuntia kestää se reissu ja välillä sanon Teijalla, että mennään taas kuuntelemaan, kun suomalaiset laulaa karaokea. Mutta kun mä katson niitä ihmisiä, niin mä rukoilen niiden puolesta oikeasti. Mä ajattelen, että voi surkeeta, että jos tässä on niiden niin kuin elämän yksi kohokohtia, siellä kun on juonut tarpeeksi, sitten menee laulaa, ja se lauluääni oikeasti, kun mummo vainaa vasikka ammuu siinä. Ihan oikeasti. Että siis se on, mutta ei ne mitään siitä välitä, niillä on niin kuin vauhti päällä ja niillä on hyvä olla, mutta mä rukoilen niiden puolesta ja mä ajattelen, että nämä tarvii Jeesusta nämä ihmiset. Että Jeesus olisi ainoa, joka voisi oikeasti auttaa näitä. Pakene nuoruuden himoja, mutta sanotaan myöskin vaihtoehto, harrasta vanhurskautta, uskoa, rakkautta, rauhaa niiden kanssa. Eli pakene ja mene siihen suuntaan, mikä vahvistaa kaikkia niitä arvoja, joita Jeesus haluaa vahvistaa sinun sydämessäsi, ja sä vahvistut siellä. Ja tämä on toinen tärkeä pointti, me eletään tyhmien ja taitamattomien väittelyiden aikakautta. Poliitikot ja taiteilijat ja laulajat ja ne kaikki kertovat, että kun tulee välillä tappouhkauksia ja kaiken näköistä semmoista roskaa sosiaalisen median kautta ja netin kautta. Me eletään tämmöisiä niin kuin tyhmiä ja taitamattomia väittelyitä ajan kautta ja mä itse pysyn kokonaan pois sieltä. Mä en lähde ollenkaan keskustelemaan siellä. Siellä on pääsääntöisesti tyhmiä ja taitamattomia väittelyitä. Ja sen takia on niin tärkeää miettiä sitä, että ei lähde ollenkaan, eikä mene ollenkaan pahan hallintoalueelle. Ensimmäinen Timoteuskirja 6:10. Sillä rahan himo on kaiken pahan juuri, sitä haluten monet ovat eksyneet pois uskosta ja lävistäneet itsensä monella tuskalla. Mutta sinä, Jumalan ihminen, pakene semmoista ja tavoita vanhurskautta, jumalisuutta, uskoa, rakkautta, kärsivällisyyttä, hiljaisuutta. Tässä annetaan ihan selkeitä ohjeita. Eli älä mene tilanteisiin, jossa tiedät joutuvasi kiusaukseen. Älä mene. Jos sä tiedät, että sut voidaan provosoida, niin kuin Jumala sanoi Moosekselle siellä Massa ja Meriban luona, että mene ja puhu kalliolle, niin kallio antaa sulle vettä. Mutta kansa sai Mooseksen provosoitua niin, että Mooses löi 2 kertaa kallioon, eikä päässyt luvattuun maahan ollenkaan. Eli Mooses hermostui. Hän oli nöyrin ihminen maan päällä. Eli kaikkein pyhitetyin mies maan päällä siihen aikaan. Mutta ihmiset sai hänet provosoitua, että pitääkö niskurit meidän saada teille vettä, ja hän löi kallio 2 kertaa, Jumala sanoi, okei, et pääse luvattuun maahan. Aika monen rangaistus. Elikkä varustaudu pahoja päiviä varten etenemällä hyvää kohti. Pakene pahaa. Mennä väärinpäin. Efesolaiskirja 6:13 sanoo näin. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Onko ollut pahoja päiviä? Kyllä niitä vaan on ollut. Ja Raamattu sanoo, että meidän pitää niin kuin valmistautua niitä varten. Ja pukea päällemme Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa. Itse asiassa sinussa on jo Jumalan koko sota-asu. Se on sinun hengessäsi koko ajan. Sinun sisäisessä identiteetissäsi, sinun sisäisessä ihmisessäsi on koko ajan sota-asu. Ja kun sä täytyy pyöllä hengellä, tämä sota-asu tulee esiin ja ympäröi sut joka puolelta ja kuolettaa sun lihas. Mutta se edellyttää, että me valvomme tilaamme, rukoilemme ja vaellamme hengessä. Okei. Sitten vielä tärkeä pointti. Hallitse ilmapiiriä ympärilläsi. Kun te tulette johonkin taloon, niin sanokaa ensiksi rauha tälle talolle. Ja jos siellä on rauhan lapsi, niin teidän rauhanne on lepäävä hänen päällään, mutta jos ei ole, niin se palaa teille. Tämä puhuu ilmapiirin hallitsemisesta. Rauha tälle talolle. Eli sanoilla voidaan vapauttaa Jumalan valtakunnan voimaa niin, että se myös menee semmoisiin paikkoihin,
semmoisiin paikkoihin, missä on rauhattomuutta. Sä meet kylään jollekin, jonkin taloon tai sä meet tapaamaan jotakin henkilöä, jolla on ongelmia. Sä voit puhua siihen ilmapiiriin Jumalan valtakunnan vaikutusta. Sä et välttämättä pysty vaikuttamaan ihmisten sydämen ilmapiiriin, mutta sä voit vaikuttaa ilmapiiriin heidän ympärillään. Ja tämä on erittäin tärkeä asia. Totisesti minä sanon teille, sanoi Jeesus, kaikki minkä te sidotte maan päällä, on oleva sidottu taivaassa. Ja kaikki minkä te päästätte maan päällä, on oleva päästetty taivaassa. Tämä on hyvin laaja-alainen ja syvällinen Raamatun jaekokonaisuus, ja me emme siihen, mutta se viittaa sekä ilmapiiriin, ihmisen ympärillä, ihmisen sydämessä, se viittaa vihollisen vaikutukseen, se viittaa lähimmäisen vaikutukseen, ja niin kuin mä sanoin, omaan sydämeen myöskin. Ja sen takia luen teille vielä Matteus 10, täällä on tärkeä kohta, tämä oikeastaan viittaa ihan samaa asiaa, mutta se vähän laajentaa sitä vielä. Ja tullessanne taloon, tervehtikää sitä. Huomatkaa, taloa, tervehtikää taloa. Ja jos talo on arvollinen, tulkoon sille teidän rauhanne. Mutta jos se ei ole arvollinen, palatkoon teidän rauhanne teille takaisin. Eli jos nämä henkilöt, jotka siellä asuvat, eivät alistu sen ilmapiirin auktoriteetin alle, jonka sinä olet vapauttanut siihen taloon, niin se rauha palaa sinun luoksesi. Okei? Ja missä teitä ei oteta vastaan, eikä teidän sanojanne kuulla, lähtekää pois siitä talosta tai siitä kaupungista, ja huomatkaa tämä viimeinen lause, pudistakaa tomu jaloistanne. Miksi? Koska tomu on yhtä kuin ilmapiiri, joka pyrkii laskeutumaan sinun ylös. Oletko koskaan mennyt johonkin tuommoiseen, kuka on mennyt tämmöiseen vanhaan talliin tai semmoiseen, missä on oikein paljon heiniä ja aurinko paistaa sinne. Sä näet, kuinka paljon on pölyä siinä. Se on ikään kuin maailman pöly. Sielun vihollisen vaikutus on samanlainen. Se pyrkii koko aika laskeutumaan kuin pöly sun päällesi. Sen takia meidän tulee aktiivisesti pitää yhteyttä Kristukseen niin, että se sinun sydämessäsi oleva elämän lähde pulppuaa kirkkaasti ja puhdistaa sitä pölyä koko ajan. Että se pöly ei pääse laskeutumaan sun päällesi. No jos jollakin on esimerkiksi uskomaton puoliso. Mä tiedän tapauksia. Sä haluat itse elää puhdasta elämää. Uskomaton puoliso katsoo jotain kauhuleffaa siinä olohuoneessa ja sä oot keittiössä. Niin kyllä sä tiedät, että siellä on valtava hengellinen sodankäynti koko aika meneillään. Ei siinä mitään semmoista rauhaa. Sun pitää voittaa se ilmapiiri silloin. Ei se ole hyvä idea myöskään mennä, että nyt loppu ja meet katkaisee telkkarin virtajohdon. Siitä voi tulla toisenlainen ilmapiiri saman tien. Eli se pitää voittaa hengessä, okei. Sä voit julistaa Kristuksen auktoriteettia siihen ilmapiiriin. Sä ymmärrät silloin, että tässä on vihollinen vaikutus, mutta sä julistat Kristus. Sä et lähde menee, että nyt saatana lähdet, vaan että tämä on Jeesuksen koti. Tämä on Jeesuksen koti. Jeesus, sinä hallitset täällä näin. Ja näin myöskin tapahtuu silloin. Ja viimeinen ajatus on tämä. Opettele hallitsemaan pahaa viisaudella. Herran palvelijan ei sovi riidellä tai tapella. Ja tämä verbi tapella on vielä jatkuvassa presensmuodossa. Tarkoittaa jatkuvasti tapella. Herran palvelijan ei sovi jatkuvasti riidellä ja tapella, vaan hänen tulee olla lempeä kaikkia kohtaan, kyetä opettamaan ja pahaa kärsimään. Hänen tulee sävyisästi taikka, nöyrästi, lempeästi ojentaa vastustelijoita. Ehkäpä Jumala antaa heille mielenmuutoksen niin, että tulevat tuntemaan totuuden ja selviävät tai palaavat valvovaan tilaan, alkutekstin mukaan, perkeleen Pauloista, ansosta, joka on vanginut heidät tahtoansa tekemään. Tässä puhutaan ensisijaisesti uskoville. Monet luulee aina, että joo, toi tarkoittaa jumalattomia. Ei, vaan uskoville tässä puhutaan ensisijaisesti.
Eli perkele voi vangita uskovankin tahtoansa tekemään. No mitä sitten, kun Matteus 5.39, tämä on niin kuin tärkeä kohta, ja Jumalan henki perätti mut eräänä yönä ja puhutteli ja opetti mulle paljon tästä asiasta, mitä mä nyt kerron teille. Matteus 5.39. Tämä mä otan asiayhteyden tänne 38. Te olette kuulleet sanotuksi silmä silmässä ja hammas hampaasta. Eli suoraan, kun joku ihminen hyökkää sua vastaan, niin silmä silmästä hammas hampaasta. Se lyö sulta hampaan sisään, sä ajattelet, että okei, nyt mä lyön sulta sitä hampaan sisään. Ei. Mutta minä sanon teille, älkää tehkö pahalle vastarintaan. No mitäs tää nyt, kun me just sanottiin, että vastustakaa perkelettä. Ja nyt älkää tehkö pahalle vastarintaan. Ristiriitaa onko? Ei ole. Ei ole mitään ristiriitaa. Me vastustamme henkivaltoja, mutta toimimme viisaasti ihmisten kanssa. Ihmisten kanssa me toimimme eri tavalla. Älkää tehkö pahalle vastarintaa, vaan jos joku lyö sinua oikealle poskelle, käännä hänelle toinenkin. Miten tämä nyt voisi auttaa sitä ihmistä? Joku lyö sinua toiselle poskelle, sä käännät toisenkin. Jos sä toimit näin, ja se ei tarvitse olla mikään fyysinen isku, vaan joku tekee sulle pahaa jollakin elämäosa-alueella, niin sinä et lähde kostamaan, vaan sä pyrit ohjaamaan sitä pahaa. Sä pyrit opettamaan sitä ihmistä. Ja tämä vaatii viisautta aivan erityisellä tavalla. Aivan erityisellä tavalla. Ja jatkuu vielä tässä. Jos joku tahtoo sinun kanssasi käydä oikeutta ja ottaa ihokkaasi, anna hänen saada vaippasikin. Jos joku pakottaa sinua yhden virstan matkalle, kulje hänen kanssaan kaksi. Tee vielä enemmän kuin mitä sinulta odotetaan. Miksi? Jotta se toinen henkilö oppisi jotain aivan uutta sinun kauttasi. Jotta sinä alkaisit ohjaamaan sitä pahuuden virtaa oikeaan suuntaan. Ja tämä on nimenomaan, mitä se ton teki? Ohjataan sitä vähän. Nimittäin, täällä on vielä yksi tärkeä kohta, viimeinen ajatus, psalmi 89. Täällä puhutaan Daavidista ja siitä voitelusta ja siitä auktoriteetista, minkä Jumala Daavidille antoi. Daavidille, joka oli Kristuksen esikuva. Ei vihollinen yllätä häntä, eikä vääryyden mies häntä sorra. Jae 26. Minä asetan hänen kätensä vallitsemaan merta ja virtoja hänen oikean kätensä. Jos kun mä pysähdyin tähän, mitä ihmettä tämä tarkoittaa? Minä asetan hänen kätensä vallitsemaan merta. Eli meri viittaa pahuuden olentoihin ja tämä virta viittaa tämän lohikäärmen virta, eli vihollisen vihollisesta virtaavaan voimaan ja tietoon ja tunnemaailmaan ja kaikkeen siihen. Tässä tulee se viisaus ja viisauden merkitys kaikissa ihmissuhteissa. Aina kun tulee riitaa ja tappelua, tulee kotona, tulee lasten kanssa, tulee seurakunnassa, niin siellä ei hallita pahaa viisaudella, vaan siellä vastataan siihen, kun joku lyö, niin toinen katkeroituu ja valmis lyömään takaisin. Vaikka ei suoraan, niin menee sitten ja juoruaa takanapäin ja puhuu pahaa. Se on nimenomaan takaisin lyömistä. Paljon parempi on nimenomaan että pyrkii hallitsemaan pahaa viisaudella. Ja niin kuin David sanoi, minä asetan hänen kätensä vallitsemaan merta ja virtoja hänen oikeaa kätensä. Eli pyrkiä ohjaamaan sitä pahaa. Yksi hyvä esimerkki oli lehdessä, oli juuri juttu siitä, kuinka te olette kaikki nähneet ja kuulleet, kuinka nuorilla tänä päivänä on puukkoja mukana. Oliko se alle 10-vuotias, joka oli puukottanut jotain toista lasta Oulussa? Alle 10-vuotias, on puukkoja mukana. Miksi? Koska ne pelkää. Tämä yhteiskunta on muuttunut sellaiseksi.
niin annettiin neuvoja vanhemmille, että millä ihmeen tavalla nuoria tulee koodella ja koodata tämmöisissä tilanteissa, että ensimmäinen reaktio on aina, kännykkä pois ja nyt et enää pääse ulos, vaan kotitulo-aika on 7 ja laki saa aikaan vihaa. Laki saa aikaan vihaa. Miten toimii tämmöisissä tilanteissa? Nyt pitää nimenomaan ohjata sitä pahuuden virtaa. Pitää nimenomaan pyrkiä niin kuin hyvällä voittamaan paha. Ja tähän tarvitaan viisautta. Ja tähän tarvitaan myöskin sitä, että vanhemmilla itsellään on rauha. Ja kun monilla ei ole, niin mitä ne voi muuta tehdä kuin että kännykkä pois ja nyt että mopoauton avaimet otetaan pois. Ja että tulee se laki ja se rangaistus saman tien ja se synnyttää lisää vihaa. Ja tämä yhteiskunnassa tämä vihan määrä on lisääntymässä, just luin. Mä en, yleensä kun mä luen tuommoisia juttuja, mä en mene yksityiskohtiin, mä luon vaan ne otsikot. Miksi? Koska ne synnyttää musta vihaa. Mä haluan mennä sinne. Mutta mä luin siitä, että 13-vuotias, oliko se tappanut jonkun sisarensa, ja kysyttiin, että miksi, no, ainakin puukottanut, mä en muista kuoliko se. Ei kuollut, okei, tiedät sen muistat tapauksen. Niin vaan sanoa, että syy oli se, että ne osoitti sille toiselle enemmän huomiota vanhemmat kuin hänelle. Mutta se, että lapsi on niin traumatisoitunut, että alkaa puukottamaan, niin se kertoo jo siitä voimakkaasta sielunviollisen vaikutuksesta tässä yhteiskunnassa. Ja mä väitän ystävät, että kun asiat etenee vielä, niin asiantuntijat eivät pysty selittämään, miksi tämä yhteiskunta on niin sairas. Mutta meillä on tieto, me tiedetään, meillä ei ole taistelun lihaa ja verta vastaan, vaan hallituksia vastaan ja valtoja vastaan. Noustaan ystävät ylös. Rukoilemme nyt sitä ja pyydämme, että taivaat avautuu meille ja Jumalan voima saa laskeutua meidän ylle. Rukoillaan nyt ystävät väkevästi tässä yhdessä. Ja unohdetaan hiljaiset rukoukset, vaan okei, julistetaan nyt, että Jeesuksen nimessä tämä paikka, missä me ollaan nyt, tämä on vapaa demoneista. Täältä vihollinen saa väistyä Jeesuksen nimessä. Ja jos sä oot tullut taakotettuna tänne ja vihollinen kiusaa, nyt rukoilee oikeet Jeesuksen nimessä. Kaikki vihollisen vallat ja voimat saa väistyä. Ja väistyä sinun ympäriltäsi, sinun päältäsi ja saa tulla oikein Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi. Jeesus, me ylistämme ja palvomme sinua, halleluja. Isä, pyydä Jeesuksen nimessä, että tulet kohtaamaan joka ikistä täällä olevaa. Anna voimasi laskeutua, Herra. Anna voimasi laskeutua jokaisen verellä pestyn astian ylle nyt. Kiitos, Herra, siitä, että väkevästi tulet kohtaamaan omiasi ja anna omiesi kokea tässä sun henkes läsnäoloa ja anna, Herra, erityistä voimaa oikein nousta, jos joku on masentunut, ahdistunut, oikein nousta vastustamaan vihollisen valtaa ja voimaa ja nousta oikein, anna semmoista voimaa oikein juosta pakoon niitä pimeyden alueita, mitkä hallitsee elämässä Jeesuksen nimessä. Kiitos, Jeesus, siitä, että ja jos sä koet, että on jotain syyllisyyttä, omatunto syyttää jostakin, niin mene ensin vaikka ristin luo ja heitä kaikki murheesi, tunnusta syntisi, heitä murheesi Kristuksen päälle ja anna Jeesuksen veren puhdistaa sinut kaikesta synnistä ja vääryydestä. Halleluja. Niin voit lähteä täältä puhtaalla omalla tunnolla ja oikein kokea, että minä saan olla vapaa, mä saan olla vapaa, sillä vapauteen Kristus vapautti sinut. Älä anna sitoa itsesi uudelleen orjuuden ikeeseen, sanoo Galattalaiskirja 5.1. Sä olet vapaa, sun kuuluu olla vapaa. Halleluja. Kiitos Jeesus siitä, että tulet kohtaamaan omiasi väkevästi tässä ja anna omiasi kokea, että minä olen sotilas enkä potilas. Mä olen Jumalan sankari enkä alistuja. Anna aina voimasi laskeutua omiesi ylle nyt Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos Jeesus voimasta. Kiitos, Herra, että kosketat omiasi, rohkaiset, nostat, anna armolahjojen aktivoitua täällä väkevällä tavalla Jeesuksen nimessä. Halleluja. Edelleen, tämä tulee jollekin, ystävä, karkota suru sydämestäsi, torju kärsimys ruumiistasi. Tämä tulee nyt jollekin oikein, että älä alistu nyt, täällä on joku, joka on alistunut kuuntelemaan vihollisen syytöksiä. Puhu sille ilmapiirille oikein nyt, että Jeesuksen nimessä lähde.
Mä olen Jumalan lapsi, mä ylistän Herraa, mulla on kaksiteräinen miekka. Mä ylistän ja palvon sua, Jeesus, halleluja. Halleluja. Unohda hetkeksi, että sä oot suomalainen. Ja unohda vielä enemmän sitä, että sä oot hämäläinen. Vaan okei, julista Jeesuksen nimessä tässä hetkessä, halleluja. Kielellä on vallassaan enemmän, paljon enemmän kuin ajatuksilla. Sanoissa on voimaa, halleluja. Jeesus, me ylistämme ja palvomme sinua, halleluja. Sä oot mahtava, mahtava Jumala, halleluja. Shedelende karalamasi. Tulee tällainen profetaalinen sanoma, että katso, minä ojennan käteni sinun pääsi päälle juuri nyt. Minä haluan ojentaa käteni, ojenna sinäkin kätesi ja tartu minun käteeni uskon kautta. Minä haluan koskettaa sinua, minä haluan vahvistaa sinua, minä haluan vapauttaa sinua, minä haluan parantaa sinua juuri nyt. Halleluja. Älä kuuntele epäuskon ajatuksia. Karkota syyttäjä, karkota epäuskon puhuja ympäriltäsi. Älä kuuntele epäuskon ääniä, vaan ala julistamaan minun sanojeni voimaa, sanoo Herra. Kiitos Herra, että annat terveestä kevään voiman mennä kaikkeen kipuun, kaikkeen sairauteen, kaikkeen heikkouteen, kaikkeen raihnauteen. Anna uskon hengen vaikutus Jeesuksen nimessä. Halleluja. Me ylistämme ja palvomme sinua, Jeesus. Sä oot meille kaikki kaikessa. Sä oot meille voittaja. Sä oot meille pimeyden voittaja. Väistyköön Jeesuksen nimessä kaikki heikkous. Väistyköön Jeesuksen nimessä kaikki rainaus. Kaikki sellainen pelko. Vaan tulkoon Jeesuksen nimessä semmoinen Jumalan rakkauden ja turvallisuuden, rauhan ja levon ja tasapainon ilmapiiri tänne. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä teet omiesi keskellä juuri nyt. Anna omies kokea sinun läsnäoloasi ja voimaasi. Vahvista Jeesus. Vahvista kansaasi. Kiitos Jeesus. Shedeleele karalamasia. Ja kuuntele ystävä. Kuuntele koko aika, mitä Jumalan henki haluaa puhua sulle. Hän haluaa puhua sulle. Hän on puhuva Jumala. Shedeleele karalamasi, edelente karjaralamasi, enderele teisho valakoralamasi. Harelele karalamasi, edelente teisho valakorjaralamasi. Täällä on henkilö, mä näen sun seisovan pitkän koko vartalo peilin edessä ja sä oot kääntänyt sille selkäsi. Ja jotenkin tulee sellaisia ajatuksia sinulle, että sinä et halua katsoa sitä, millainen sinä olet. Ja tämä peili ei ole pelkästään fyysinen peili, vaan se on myöskin Jumalan sanan peili. Ja Herra haluaa sanoa sinulle, että minä haluan ja minä houkuttelen ja minä pyydän ja vetoan sinuun. Käänny katsomaan ja näe itsesi todellisessa valossa. Minä haluan näyttää sinulle sinun todellisen identiteettisi, näyttää sinulle sinun pimeän puolesi ja sinun valoisan puolesi, sinun vanhurskaan puolesi ja sinun syntisen lihallisen puolesi. Ja kun sinä näet tämän tarkkaan, niin sinä et enää halua elää lihan mukaan, vaan sinä haluat naulita lihan ristille ja sitten sinä saat olla vapaa. Vapauteen minä haluan vapauttaa sinut, sanoo Jeesus. Ja mutta sinä et ole ollut halukas kääntymään minun puoleeni. Minä olen jopa herätellyt sinua öisin, kutsun sinua nimeltä. Tulevinakin öinä minä kutsun sinua nimeltä. Koska minä haluan viettää aikaa sinun kanssasi ja minä haluan kuulla sinun äänesi. Minä haluan kertoa sinulle, kuinka rakas sinä olet minulle. Mutta nyt sinä ennemminkin kuuntelet sitä, mitä ihmiset puhuvat sinulle, ja ihmiset ovat moittineet sinua, ja sinulla on hyvin, hyvin huono itsetunto, ja hyvin huono oma arvon tunto. Mutta minä haluan parantaa sitä sinun elämässäsi. Minä haluan nostaa sinua, minä haluan kantaa sinua. Shedeleele karalamasi, halleluja. Jos jollekin tulee profetaalisia kuvia tai ajatuksia, nyt on sinun vuorosi. Kaukahan, oi ylkä rakkain päin,
sun kanssas tahdon olla mä. Sua mä rakastan, sua yksin palvelen. Muita tahdo ajatella en. Sä itse suurasi, minut vapautti. Kuolemasta minut pelasti. Kerran kotiin muuttaessa, sillä kiitän ainiaan. Oi Herra kallis Jeshua. Sinulle.
Koske toksas parantaa sinua.